No niin, tässä Julius kertoo YouTube-videon. Terve, terve. Olipa kerran mies, jolla oli vaimo. Mies aikoi mennä telttailemaan metsään. Mutta sitten kun hän oli saanut teltan pystyyn, hän kuuli outoa ääntä. Ja hän meni katsomaan outoa ääntä. Ja sitten hän näki paljon ruumiita maassa. Hän juoksi äkkiä omalle teltalleen. Sitten kun hän pääsi teltalle, hän huomasi, että se oli kadonnut. Hän etsi lähistöltä, mutta sitä ei löytänyt. Sitten hän kuuli uudelleen outoa ääntä. Hän pelästyi sitä niin paljon taas, että hän juoksi äkkiä kaupunkiin. Sitten kun hän pääsi kaupungille, se oli täysin tuhoutunut. Hän meni äkkiä kotiovelle ja siinä oli lappu. Lapussa luki: täällä on tapahtunut kauheita, juoksi äkkiä pois ennen kuin se saa sinut. Sitten juuri hän juoksi pois. Hän oli juuri sitä. Juuri! Oliko paha? Ei. Jotenkin säikähtää kyllä tuossa kunnolla. Mutta tämä oli tässä YouTube-video. Tämä on kyllä autolla täältä menossa minne? Mille me ollaan menossa? Niin, Kemijärve. Joo, meillä on jalkapallopelit siellä.